Herätys! Älä tööttäile mulle! Ei oo mun ongelma, että nää töötit on niin mukavia. Katsotaan asiakirjaa. Tänään mennään Diltetaan. Ja sitten katsotaan vielä lisää. Ja sitten näköjään on tapaaminen Stulaksen kanssa tänään Paratiisi-hotellissa Euroopassa. Ja näköjään sulla on tapaaminen kanssa siellä Dilto-tehtaassa. Siellä on joku iso... Syömään! Aamupala! Ja sähän oot tiukka! Mitä me syödään aamupalaksi tänään? Ai mä kokkaan tänään! No, jollet haluat mä kokkaan uudelleen. Ei koskaan! Rakastan sua! Mä voisin tällä kertaa polttaa mailoon! Lopeta! Arvoiva kreivaan! Burger! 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 Mennään tekemään burgereita! Burger time! Burger time! Burger time! Burger! What the fuck? Joo, mä voin hakea lisää aineksia, kun mä menen ulos. Oletko siis menossa sinne paskaan? Ilman minua vai? Älä mene, minulla tulee ikävä. Hyvää ruokaa. No mutta sun päivä on täynnä ja ajattelin, että et haluis, kun et tykkäsit mammonasta kauheasti. Se on vaarallinen paikka ja se on täynnä paskaa. Mä en ois niin varma, että pääsit sä menee. Älä nyt, sä tiedät, mä en pelkää köysiä. Ja mähän oon ihan vitun liukas. Only after I... Mitä? Ei mitään! Come on, mä pystyn selviä yhden päivän itsekseni. Et sä pysty! Kato, mä tiedän, että sä et pysty. Mä oon aika varma. Come on, kyllä mä yhden päivän selviin. En ois niin varma. Please, isoisä! Tiedät, mä vois sanoa ei! Sun naamalle. Siksi mä käytän sitä. Mutta pysy pois vaarasta, fysisammakko! Lopeta! Hei, rakkaustyymä! Me yritän olla bang session here, shut up! Me ei panna! Rakkaus on tyymää! Oli kuule ihan vitun lähellä! Ei vittu, että tuntuu niin hyvältä, ettei kukaan näe tätä! Mitä helvettiä! No. Te teette paskaa kahvia! Haista paskaa! Sorry. Oh wow! Katos kuka siinä! Vittu taas sinä! Stalkaat mua nyt vai? Turpakiipelle! Mulla on oma elämä! Vitu huora! Saatana! Blitzo! Se on! Heljanen! Me ollaan nähty toisen vaan kahdesti! Ja se tekis musta paskimmasta alkaen kaskaa! Siis niinku voi vettu! Kahdesti on jo aivan liikaa. Sentään minä työskentelen mun paskalle! Meinaan siis työtäni! Vitu huorio! No, mä veikkaan, että tota talentti antaa sulle. Ja mun sarvet oli aina isommat kuin sun muna. Blitzo! Saatana, mun body count on tuhansissa. Voin tappaa naisen, ruman koiran ja tontos ikkunassa. Ja näin edespäin, kyllä. Jos löydät jotain, saatana, yes. Voin harkita palkkaamistasi. Pieni hetki. Palkattu. Kiva törmätä sinuun taas, Blitz. Ja vieläpä suositun kaverin kanssa. Pane mua! Tiedätkö vaan, me ei olla kavereita. Tervetuloa, lintuvauva. Näin sut viimeksi mun diltotehtaalla. Miten menee?
Tule kahville. Itse asiassa tulin tänne juttelemaan Blitzistä. Tykkään hänestä. Silleen tykkään. Enkä oikein tiedä, mitä se voisin sanoa. Sen voin sanoa, että jos etit love potionia... Tuli väärällä vitut! Että jotkaan tietää. Minulla on sinun lapsesi. Siksi halusi? Joudut tekemään mitä tahansa, jotta saat sun rakkaasi takaisin. Vittu poikki se videonauha. Sulla on enää minuutti aikaa. Tällä kertaa vittu oikeesti poikki se nauha. Mä haluan sen irti sen. Bum! No joo on, mutta ei tommosen kusipäiden ja psykopaattien takia. Hetkonen! Onks mä kusipää vai psykopaatti? Molemmat. Joo! Miten tää tapahtuu? Mun pitää ottaa maitoa gas stationilta ja kaikkea muuta. Ja nyt mut on sinut... Rauhoitu! Mä oon ihan varma, että se furri ei anna mitään tapahtuu sulle. Antaa korttia vai? Entäs sä? Näytät, että sun makus on mennyt vähän rojaalimpiin. Toisikussa! Mä panen ketä mä haluun ja milloin mä haluun! Laista paskaa! No mitä se prinssi oli kietoutunut sun ympäriinsä ussissa? Stalasia kiinnostaa vaan se, että mun nakki on sen patjalla! Se ei oo mitään semmoista! Se on runkkari! Miksi sä edes olit siellä? Työhommista! Ihan sama, moi vittu kiinnostaa. Haista vittu! Stalas on bitch! Se vaan haluu mun monaa! Se ihan vitu ääliö, tiiätsä? Just vittu sanoo, että mä en kiinnosta paskaakaan. Ja sitten se soittaa mulle ja kysyy, miten mun päivä meni, sit se tykkää mun kuvista. Ihan niinku sitä vittu kiinnostaisi yhtään mäkään! No ahaa, toi selvä merkki siitä, että kaikki on hevun paskaa. No niin, yes! Se on ihan vitun idiootti ja se on fake! Ehkä sä vaan vihaat sitä, että se on prinssi. Tai siis ei kukaan feikkaa tommosta. Royalipaskiaiset ei välitä yhtään meistä! Ne kaikki on vittu samoja! Toi ei oo aina totta. Mutta mä veikkaan, että sä oot oikeessa. Kaikilla ei oo hyvä maku. Jotkut haluu vaan panna sua. Voidaanko puhua jostain muusta kuin mun seksielämästä? Vai haluat sä mun pippeli niin paljon? Vuora! Sä toit sen esille vitun luukka. Turvat vittu umpeen! Olette ihan vitun rasittavia! Sä et ehkä tykkää siniversistä, mutta mä tykkään! Haluan tappaa ne. Ymmärrättekö, vitun saatana? Sentään Blitzillä on makua, kun taas sinulla ei, lujanaama. Mahtavaa, ne vittu viholliset on mun puolella. Kumpikaan te persereiset ei tiedä mitään mun parisuhteesta. Teillä ei mitään makua ja mä ja Ossi voidaan todella hyvin. Vittu turpa kiinni. Hei! Mä sanoin vittu katon niitä. Älä pane jos haluat, mutta pidä kätesi erossa hänestä. Oot ikin kuullut suun verestä vitun vuoropallipaska. Sinun pitää ensin lukea nämä laput ennen kuin allekirjoitat ne. Niissä voi olla vaikka mitä paskaa ja siitä voi tulla virheitä. Ehkäpä minä voin auttaa. Olen hyvin nopea lukemaan. Se koskee jotain tehdasjuttuja ja myös luvan, että hän saa käyttää Fitzgeraldin päätä seinäkoristeella olohuoneessaan. Crimsonin. Sä oot ihan vitu huono tässä! Viimeksi kun mä tsekkasin, mä olin joku vitun pelle. Enkä kidnappattu psykopaattia ja paskan toimesta. Piip piip. Haluan vaan mennä kotiin. Fitsin luo. Haluut sä, et mä otan sut kotiin vai? Joo. Oliko sulla vittu veitsi mukana koko tän ajan? Noniin, paskotaan tää! Bingo! No mitä sitten, Nero perse? Näet sä ton remoutin? Mä voisin venyä vittu. Älä unta nää! Mulla on vittu hyvä idea! Let's go! Jatka! Vittu paskapommi! Vittu! Ei vittu! Siis mitä helvettiä?
Typeräks! Ei edes vittu tehnyt mitään. Show up! Mitä vettua? Napatko? Tule! Ei saatana! Mitä vettua, Ves? Mitä joku voi olla näin liukas? Ja silti näin paska! Mä oon vittu näyttelijä! Mä taistelen enikinä! Ja olen näyttelijä! Mä en Paskovaara! No vittu, hyvä tietää, että sä oot tämmönen sirkuspillu! Mä antaisin sulle comebackin, mut ei kiinnosta vittu, mä kiinnosta paskaakaan sun Sua mieliteen! aina kiinnosti, mitä mä ajattelin! Se jälkeen mitä teit mulle! Mä en tehnyt mitään, se oli vahinko! Vahinko! Oot sä vittu tosissas? Sä olit vittu aina kateellinen. Koska musta tykättiin enemmän kuin susta. Sä halusit mun kuolevan, koska sä olit kateellinen. Aina halusit sen spotlightin. Apua! Mä luotin suhun. Mä luotin, sä oot mun paras kaveri. Sä pilasit mun ja sä vaan jätit mut. Mä meritin sun takia niin paljon, se ei kiinnostanut yhtään. Se ottui niin helvetisti ja mua itkettää ja luutkin näkyy ja... Kyllä mua vittu kiinnosti! Se oli vahinko! Okei, kaikki se oli vittu mun vahinko, mä oon niin pahoillani. Kaikki se oli vittu mun syytä. No hyvä, että voit vittu myöntää sen. Haluatko paskasen metalli? Mä oon pahoillani, miten sä välitit tosta tulivaa. Sä et pysty antaa mulle koskaan anteeksi. Mä välitin susta niin vitun paljon. Mut sulla ei oo aavistustakaan mitä mä menetin. Siinä vitu isossa tulipalossa. No siis kaikki on vittu mun syytä. Mä vihaisin myös itteeni. Paitsi no, vittu mä vihaan itteeni. Paska! Voi paska! No miksi et vittu yrittänyt kertoa mulle tätä kaikkea? Selventää silloin kun kaikki olisi ollut hyvin. Mä vittu yritin, mut niitä ei vittu kiinnostunut. Ne sanoi, että sä et halunnut nähdä mua. Häh? Mitä vittu? En koskaan sanonut niille. Hevon paskaa! Ei! Eikä kukaan kertonut, että tulit. Paska! Me ei yritä olla emunousino. Ei, okei. Näyttää siltä, että tämä sisältää jonkunlaisia tehtaan omistuksia ja Dill-tehtaalta jotain juttuja. Joo, kuulostaa hyvältä. Mä luen tää uudestaan. Huutaminen ei auta asiaa. Väärinkäsitys tai ei, se on aika vitun vaikeeta, vaan hyvä pitää kaikki ja antaa sulle anteeksi ne kaiken jälkeen. Siitä on ollut tosi monta vuotta ja mä oon kaivannut sua. Mut ei se mitään, koska nyt mä tappelen täällä sunkaan. Tarkoitatko sitä, että räjähtäminen ei pilannut sun elämää? Mitä vittua? No, se oli tuskasaa ja sattui vitusti ja niinku vittu sä silti, mut ihan sama, koska mulla on Ossi ja se on ihana ja rakas ja panen sitä. Okei. Wow. Sä tiedät, siellä on vitun iso muna, se on niin iso ja pippelipalska pyllykalle. Joo, se on vitun iso muna, se on niinku tornado-monsteri, ihan sairaan suuri, näin iso, se ei edes mahu mun sisälle ja mulla tulee aina kipeä, kun se laittaa sen mun sisälle ja... Miksiköhän vitus mä oon bot? Ok, vittu kiva! Väistäkää! Jos haluat todistaa itse, cowboy, nyt on mahdollisuus. Sä olet ollut jumissa mun perseessä, Blitz. Nyt vittu mä rikon sut. Niin kuin vitun hevonen. Älä puhu mulle seksikkäästi! Oot sä vieläkin siinä hevosjutus? Muistatko miten me huijattiin mun isää, että me saadaan sen kaljaa? Joo, mitä sit vittu? Me tarvitaan ikkuna! Pitää päästä tonne vitu ikkunalle! Yksi hämäys tulossa. Kun minä olin nuori poika, en ikinä ajatellut, että se tulisi tähän. Villot ovat alkaneet parantua ja pian kaikki mitä tunnen on katumusta. Ja nyt mä olen kasvanut mies. Olen kadottanut kaiken uudestaan. Mutta mitä kaipaan eniten? Kiinnitä kova huomiota. Samalla kun katsot tätä! Yeah! Katso tätä! Sitten katso tota! Tässä on hattu! Tämä hölynpöly ei tarkoita sanakaan. Tarkkaan ja ehkä se selittää kaikkea! Bitcoin, salaisuudet, komputerit ja mikrosilut.
Avaimet tulevaisuuteen. Jos sinä vain katsot tätä! Rikkauksia, dollareita, kultaa. Lalalala. Katso tätä! Minä kannan avaita mysteeriin! Katso tätä! Älä katso muuta kuin minua! Toi oli ihan saksaa! Blitzo, pidä vittu kiirettä! En tiedä kuinka kauan pystyn tekemään tätä. Anna mulle vittu 60 sekuntia! Vittu! Okei, se juttu mitä mä koitan sanoa, mä sanon, jos te katsotte ton. Siis, koska sähän tiedät, että se Blitzo on toi kulma juttu. Joo, moikka lälli! Just a nonna pizzarolli just se. Busang ja sting lasagna. Side dish limosello. Lautza. Monster limosa. Luigi. Florenze. Wow! Bugatti. Inkale, lasti. Joten katso tätä! Please katso tätä! Nää paikat loppuu, mihin voin tämän nuoran panna. Joten katso tätä! Katso mun naamaa! Mä kaadun kaikkeen, mikä sai mut tähän. Tämä vitun biitti saa mut hulluksi. Mä en jaksa enää haluu vittu tältä Blitzo kiireeni. Mä oon vaan kotiin lyö, se on tosi kovaa. Please päästäkää pois, räjähdys, fucking bye bye. Tappakaa ittenne. Perkele. Vittu jäs. Sä oot aika vitun hyvä tässä taistelupaskas, Pylly. Ja sä tiedät miten pistetään bileet! Joka siis on ihan vitun cool! Seksikkäät ensin! Totta kai. Nyt vittu saatana tänne se pelle! Vitun molkko! Luulet sä, että mä päästän sut menemään kaiken tän jälkeen? Vittu te tuut tähän viimään! Nyt vittu kuole! Saatana lutkaa! Vittu saatana! Mä oon aina halunnut tappaa teet kaikki, että te vittu aina! Okei, onks se on nyt, että mulla seisoo tosi paljon? Vittu, miksi se on aina toi seksi? Mitä vittua? Saatana! Pum pum pum! Auta minua! Minä tarvitsen uudestaan vitun palli! Kyllä, mutta pelastin sinut. Tällä kertaa. Haittaisko jos me vittu alettais muinoimaan? Vittu tykätkää saatana! Meni aika kauan tehdä. Ois kiva, jos tykkäisitte.